Jambo. Keskustelemme tänään Tukholman pommi-iskusta ja nuorten syrjäytymistä. Ja tästä asiasta keskustelevat meidän vieraita, imaami ja uskonnon opettaja Muhsin Bistan ja Mikka Tnistas, nuorisotyöntekijä. Miksi Mikka sun nimi on näin vaikea? Tnistas, ei se kuulosta vähän niin kuin, ei se ole niin kuin suomalaisen nimi. Ei, se on itse asiassa Tenets. Ei ole suomalainen, se on 1700-luvulla kyllä tullut Suomeen, mutta ilmeisestikin jostain Keski-Euroopasta, Preussista tai sieltä tullut, mutta jäljet johtaa 1700-luvulle. Se on alun perin ollut Tenits. Tenits? Joo, ja nyt se on Tenets. No kiva tietää. Ennen kuin mennään keskustelemaan, että kuunnellaan ensin, mitä turkulaiset ajattelevat tästä Tukholman pommi-iskusta. Minkälaista ajatuksia Tukholman isku herätti? No, toki se tuntui pahalle, koska se sattui noin lähellä. Aika kamalia ajatuksia. Ei sovi. Aika pelottavalta tuntui, kun kuuntelin tänään. Siis tosi pelottavaa. Ei hyvä juttu tietenkään. No kyllä se vähän pelottavaa. Niin. Tulee niin kuin mieleen, mutta onhan Suomessakin tapahtunut. Se Myyrmäes esimerkiksi, hän oli ihan yksinäinen suomalainen poika. No ei oikeastaan yhtään mitään. Minkään näköisiä, se on ihan normaalia. Itsemurhaisku on ihan normaali vai? Joo. Niitä on iät ja ajat ollut, et eihän se miksikään mitään se erikoisempaa. Ei sovi ollenkaan tämmöiseen yhteiskuntaan. Tuli kylmät väreet. Mikä sopii sitten tämä yhteiskunta? Sopu. Mitä? Sopu. Sobu. Mikä on sobu? No, kaikki tulee toinen toiseen kanssa. Millä tavalla pelottaa? No, kun se niinku tuntuu, se lähtee leviämään. Niin. Nyt se on jo Ruotsissa, se on jo aika lähellä meitä. Pitäisikö meidän pelättää täällä Suomessa? No, kyllä sitä voi pelätä sitten, kun menee suojatieltä ylittää ja toinen auto pysähtyy ja toinen ei. Itse mä uskon kyllä niin, että ennen mitä myöhemmin sattuu täälläkin. Kaikki on mahdollista aina tehdä. Mutta ei nyt tietenkään eihän se pelkäämällä paranne siitä. No ei sitä koskaan tiedä. Ei tiedä vielä, täytyy kokeilla. Kyllä toiset sanoo, että voi olla tulossa. Mutta en mä vielä oikein usko. Varmaan täälläkin tulee niitä, se on ihan varma, mutta en tiedä sitten milloin. Se on sitä ajan kysymys tietenkin. En mä nyt uskoisi, että Suomessa kuitenkaan, mutta kuitenkin tuli vaan tämmöinen mieleen ajatus, että voi kauhia, jos täälläkin. Voisiko terroristi-isku tapahtua Suomessakin? Kyllä mun mielestä. Näköjään ihan missä vaan. Niin surullista kuin se on. Mitä uskonto liittyy siihen? Niin, en mä tiedä, en mä usko. Mä en usko, että sillä on uskonnon kanssa paljon tekemistä, että ei se ole. Vaikea sanoa, että jos ihminen elää niin köyhissä oloissa, niin mä uskon, että uskonto pystyy vaikuttamaan tuollaiseen ihmiseen. Mutta niin tämäkin tyyppi, jos mä nyt oikein olen ymmärtänyt, niin on opiskellut Englannissa ja noin, niin se on yllättävää, ettei ihminen käytä omia aivojaan. En mä usko, että uskonto siellä kauhean. En mä usko. Vaikka hänkin kyllä niin kuin vetoaa tähän uskontoon, mutta yllättävähän se on. En osaa sanoa. Kyllä silloin jotain yhteiskunnassa pielessä on, jos tämmöistä on. Täytyyhän nyt ihminen olla häiriintynyt. Ei terve ihminen kai nyt itseään räjäytä. Mitä pitäisi tehdä? Jaa, se on 1000 taalan kysymys. Jotain tarvitsisi tehdä, sanoo turkulainen. Oletteko huolestuneita tästä iskusta, Mika? No en mä tiedä. Totta kai se herättää sellaisia kysymyksiä, että miten niin kuin tuossa katsojat tai haasteltavat sanoikin, että se on aika lähellä, mutta enemmän mä olisin huolissani niin kuin siitä, että miten meidän maassa ja yleensäkin Euroopassa nuoriso voi. Että en niinkään huolissani näistä. Nämä iskut on niinkään ongelma, ne on oire jostain. Muhsin, tämä mies on kuulemma tullut Irakista ja sä olet itse irakilainen. Mitä sinussa herättää? Mitä mieltä olet tästä asiasta? Joo, kuitenkin kun mä kuulin eli tästä iskusta, mitä Ruotsissa tapahtui, itse asiassa mä olin tosi surullinen.
koska se ei voi olla, että ihminen tekee esimerkiksi, joku maa ottaa esimerkiksi ihmisen, esimerkiksi saa elää täällä ja saa asuntoa, saa palkkaa, saa esimerkiksi rahaa ja syöminen, juominen ja tekee semmoinen, eli semmoinen paha asia. Se ei sopi islamin Quranin mukaan sellainen asia. Että ihminen tulee vieras, esimerkiksi kotiin elää, tervetuloa ja sitten tee pahan. Tämä on ihan Quranin ja islamin vastakohta. Kuitenkin kun mä kuulin, mä ihmettelin. Mä heti tiesin, että ekaksi mä en uskonut, onko hän on muslimi ekaksi. Tähän asti mä epäilen, onko muslimi vai ei. Koska se ei ole uskonnon mukaan, se on sopii ikinä. Vaikka ihminen räjähtää itsensä esimerkiksi lampaiden keskuudessa, eläinten keskuudessa, se on mahdoton. Ei, se on esimerkiksi se on kielletty. Miten ihmisten ja keskustassa. Mitä tulee sanasta jihad? Mikä on jihad? Kerro meille kaikille. Jihad-sana tarkoittaa monta tarkoituksia, mutta se päätarkoitus, että puolustat omassa maassa. Mutta jos yhdelle ehdolle, jos sun maa ja presidentti on oikealla, esimerkiksi kun mä olin Irakissa, meidän presidentti oli Saddam, ei ollut oikeudenmukainen. Mä olin pakenut ja en halusi puolustaa omaa maassa, koska me olimme väärässä. En mä halusi puolustaa väärän. Mutta esimerkiksi, jos joku hyökkää Suomeen, mä menen puolustamaan Suomeen, vaikka koska mä elän Suomessa. Ja tiedän, että Suomi on oikeudenmukainen. Esimerkiksi. Mitä sitten silloin, kun sä puolustat omaa kotimaa tai omaa perhettä? Voisitko mennä puolustamaan sillä lailla, että sä räjähtät itsesi? Ei. Tiedätkö esimerkiksi puolustamaan sotaa. Sotassa esimerkiksi on eri asia kuin eli suora sotassa. Se on eri asia. Hän ampuu sinua, sinä ammut, eli puolustat oma alueen. Koska islamin uskonnon mukaan sinun pitäisi puolustaa itsensä, puolustaa oma kotinsa, se on ihan normaali, sama kuin puolustusministeri on koko maailmassa on. Eli semmoinen, mutta ei ole tämä, jos joku menee räjähtää itsensä joku toinen keskusteessa. Esimerkiksi me olemme kurdilaisia. Meillä oli ongelmia esimerkiksi Saddamin ja arabilaisten kanssa esimerkiksi joskus. Ei ikinä tapahtu, joku kurdilainen menee Bagdadin, räjähtää itsensä. Ei, se on räjähtää itseminen on niinku tavallaan islamiuskonnossa. Se on itsemurha ja ei ikinä pääse paratiisiin. Ihminen, jos joku tekee sellainen. Koska tämä ei ole sota, eikä ikinä ollut profeetta Muhammedin mukana. Kerrotko sitä nyt sun omasta mielipiteestä vai kerrotko Koranista? Ei, tämä kun mä puhun, minulla on perustus tästä asiasta. Ei ole se on vain taskusta, mä sanon. Joo, eli esimerkiksi kun joku menee keskustaan ja ihmiset on siviilisiä ja lapsia ja nuoria ja eivät ihan on erilainen kuin sotassa. Mutta sota on eri asia kuin esimerkiksi joku menee toisen kaupunkiin pelottaa ihmisiä. Tämä on eri. Se on uskonnon mukaan ja semmoinen moraalin mukaan kielletty myöskin. Koska ei voi olla tehdä sellainen. Mitäs mikä tämä herättää sun tämä jihad ja tämmöistä itsemurhaiskuja, mikä on niin koko ajan länsimaalaisessa mediassa yhdistetään islamiuskontoon ja se on niin kuin, mitä mieltä oli tästä? No se oikeastaan tietysti herättää semmoisia ajatuksia, että se pitäisi varmaan siellä niin kuin oman uskonnon puolella opettaa sitä, mitä niin kuin sä sanoit, että jos on sitä vastaa, niin mulla tuli sellainen vastakysymys mieleen, että voisiko siinä, niin kuin tietysti aina mietitään, että mikä tähän auttaisi, niin kun näitä kavereita monesti saatetaan sillä houkutella, että se itsemurhaisku on niin kuin pikalippu paratiisiin, nopeasti pääsee paratiisiin, kun tekee se iskun, mutta jos opettajat rupesikin opettamaan just toisinpäin, niin kuin sä sanoit, että ei varmasti pääse. Eli niin kuin toisaalta, jos niin kuin järki ei auta ja sekularismi eli maallistuminen ei auta, niin sitten, että jos uskonto pystyy opettamaan, ja jos on sen uskonnon mukaista myöskin, että sinne paratiisiin ei tosiaankaan pääse, jos tekee itsemurhaiskun, niin silloin näitä radikaaleja nuoria, jotka epätoivoisia muutenkin, niin se ei enää houkuttele niitä. Eli ne rupeakin ajattelemaan, että en mä tee sellaista, koska se on varmasti niin kuin esto sinne sen palkinnon saamiseksi.
Eli että kun käännettäisiin näin päin, niin mulla ainakin tuli sellainen mieleen, että niiden imaamien ja islamin opettajien pitäisi nostaa enemmän esiin, jotka opettaa sitä, että paratiisiin ei pääse itsemurha pommi-iskulla. Se voisi vaikuttaa. Oletko Mohsin itse törmännyt vaikka Suomessa radikaalittunut henkilöt tai oletko tavannut? Että itse asiassa kaikki tässä Turussa tietävät, miten minä ajattelen. Eivät ketään pysty sanoa mulle sellainen, mutta koska he tietävät etukäteen ja kaikki. Eli vaikka en ollut tavannut sellainen ihmisiä, mutta jos esimerkiksi mulla on vastauksia ja se on Koranista ja profeetta Muhammedin sanomisesta, että se on kielletty. Okei. Mennään seuraavaksi. Kävin viime kuussa Etiopian Addis Abebassa ja siellä tutustuin Suomen suurlähetystöön. Ja he silloin jo, siis viime kuussa marraskuussa, olivat huolestuneita siitä, mitä nyt tapahtunut tuossa Tukholmassa. Katsotaan seuraavaksi. Olemme Suomen suurlähetystön Etiopian Addis Abebassa. Käydään sisälle ja katsomaan, mitä oikein siellä tapahtuu. Siinä on kuulemma aikamoinen kiirettä. On 4000 perheyhdistyshakemus vireillä ja kasvatin lapsia ja suojelupoliisin kanssa olisi kiva jutella. Heillä on oma edustaja täällä kuulemaan nykyään. Eli katsotaan siellä, mitä siellä tapahtuu. Afrikan sarven erikoislähettiläs Simo on tehnyt 4 vuotta töitä Addis Abeban Suomen suurlähetystössä. Hän on huolissaan Euroopan kohdistavasta terroristiiskusta ja ihmiskaupasta. Somalian seurataan huolestuneena tätä tilannetta jatkuvasti ja kansainvälisellä yhteisöllä niin ei ole pystytty löytämään ratkaisua tähän Somalian konfliktiin ja se on valitettavaa, että Suomi osallistuu tähän Somalian kansainväliseen kontaktiryhmään ja me seurataan Somalian tilannetta täältä käsin ja erityisesti Nairobista käsin. Tietysti tiedetään, että sillä Suomen somaliväestöllä on paljon perheenjäseniä siellä ja sitä kautta niin se tilanne on myös Suomelle huolestuttavaa. Pitkittynyt Somalian sisällissota johtuu siitä, että Etiopiaan on painunut yli 400 000 somalilaista. Osa heistä pyrkii myös Suomeen. Se, mitä Suomi on tehnyt Somalia eteen eurooppalaisessa viitekehyksessä, me osallistutaan siihen antipiratismioperaatioon. Ja osallistutaan siihen koulutusoperaatioon Ugandassa, jossa koulutetaan siis väliaikaisen hallituksen joukkoja. Suomella on siellä tietty panos. Meillä on muun muassa tasa-arvoasiantuntija siellä ja sitten ihan kouluttajia, jotka kouluttaa ugandalaisten kanssa yhteistyössä väliaikaisen Somalian hallituksen joukkoja, ihan niin kuin värvättyjä Somaliasta tuotuja sotilaita. No jos mun pitäisi yhteen lauseen tiivistää, niin sanotaan sitten, että laittoman maahantulon ja ihmiskaupan ehkäisy. Mulla on sitten täällä Addis Abebassa fokuksena, että noin puolet ajasta käytän somaleiden perheenyhdistämiseen liittyihin asioihin. Eli hoidan niitä haastatteluja, järjestän DNA-testejä, selvittelen sitten niin Suomen viranomaisten pyynnöstä erilaisia asioita, jotka liittyvät tähän perheenyhdistämiseen. Onko Suomessa meillä on vaara, että meillä on tulossa terroristia ja tällaista niin Al-Shabaabia Suomeen? Kyllä, semmoinen asia on varmasti mahdollinen.
En mä tiedä kuinka suuri vaara se on. Ehkä siitä on parempi puhua poliisin ja suojelupoliisin edustajien kanssa. Mutta varmaan se, johon kannattaa kiinnittää huomiota. Et toki myöskin näissä haastatteluissa kiinnitetään huomiota sellaisiin seikkoihin. Yksi monista seikoista, joka otetaan huomioon. Mutta on epäilystä. Voi, sellaista tapahtuu. Enkä mä nyt sano, että kukaan siinä haastattelussa kertoisikaan, että jos on jotain sellaista mielessä. Joo. Simon mielestä terrorismiuhka on Euroopassa kasvava ilmiö, toisin kuin Afrikassa tai arabimaissa. No tietysti tiedetään se, että jonkun verran ilmeisesti niin, diasporan keskuudessa on henkilöitä, jotka kannattaa näitä ääriliikkeitä. Se on niin huolestuttavaa niin tämmöisen syrjäytymisilmiön kautta. Että varmasti niin kuin, se tieto, mikä meillä on täällä, että ei niin Somalian suurin osa somaliväestöstä kannata näitä ääriliikkeitä. Että se on enemmänkin se terrori ja pelottelu, mikä saa sitten kansan olemaan passiivista. Me on ymmärretty, että Al-Shabaab on aika epäsuosittu perinteisesti Somaliassa. Se islamin tulkinta, jota he ajaa, niin ei ole sellainen, mitä pääosa somaleista kannattaa ja näin poispäin. Varmasti sellaiset henkilöt Euroopassa ja Suomessa, jotka vaarassa syrjäytyy, niin on vaarassa omaksua liikaa tätä ääriliikkeiden propagandaa. Et se on, mä näen sen ongelman Suomessa ja Euroopassa, miten nämä ääriliikkeet pystyy vaikuttamaan syrjäytymisilmiön kautta. Tämä mies, Tukholman iskun tekijä, on tullut 9-vuotiaana Ruotsiin. Ja siis hän on elänyt siellä melkein koko ikänsä. Niin se on tavallaan eurooppalainen. Mitäs tämä ajatus herättää? No se tietysti tuli mieleen, että kun luki jossain vaiheessa, että 28-vuotiaaksi mennessä että oli tietyllä tavalla käynyt koulut ja oli viihtynytkin siellä. Mutta ne lähemmät ystävät oli sanonut, että hän ei oikein sitten sen koulun jälkeinen aika niin oli ilmeisesti lähtenyt menemään huonommin eikä löytänyt omaa paikkaansa siitä yhteiskunnassa, missä eli. Niin tietyllä mä mietin sitä justiinsa, että kun puhutaan sekä tällaisista ääriaineksista, että myös tietysti se vastapuoli, eli rasistiset ääriporukat. Niin kummallakin monesti on yhteistä se, että ei olla löydetty sitä paikkaa siitä omasta yhteiskunnasta. Jos ruvetaan tutkimaan sitä, että onko saanut töitä, onko saanut perhettä, miten opiskellut ja näin, ja sitten huomataan, että on joko syrjäytymisvaarassa tai jo syrjäytynyt, niin kummillakin osapuolilla, sekä näillä hyvin maahanmuuttajavastaisilla, että sitten näillä tämän Ruotsin kaverin tyyppisillä nuorilla, niin on vähän samanlainen se tilanne. Ei ole paikkaa, missä ei tunne kuulumansa mihinkään. Eli voisi sanoa, että niillä on tietoa se toivo mennyt. Että ei tiedä, tuntee ulkopuolisuutta, on syrjäytynyt, niin silloin lähdetään jotakin ratkaisua siihen omalle elämään tekemään. Ja ne on myös helposti houkuteltavissa. Sekä tietysti väkivallan tekoon, rasistisiin tekoihin, tai sitten valtaväestöön kohtaan tämmöisiä radikaaleja tekoja, että mennään ja pamautetaan itsensä ostoskeskuksella. Tässä on lehti, mitä oli kirjoitettu. Tämä mies, hän pärjäsi hyvin koulussa, jahtasi tyttöjä, joi olutta, eikä ollut kovinkaan uskonnollinen. Näin kuvailee Tukholman 28-vuotias pommimiehen Taimur Abdulwahabin useita vuosia tuntenut Michael Peki. Ja sitten kun hän on tehnyt sitä iskua, niin hän on huuttanut arabiaksi Allahu Akbar ja kaikki vääräuskoisia kuoleeksi. Miten yhtäkkiä tämä ihminen on muuttanut itsensä? Se on vähän pelottava. Se on vähän ihme, mutta en tiedä, onko se mies, oliko normaali, eli ei ollut sairas oikeasti. Tämä olisi kiva, että tutkijat tutkivat, oliko normaali, eli koska ei ole normaali ihminen voi tehdä sitä. No miten jos hän tekee sitä, nyt on tehnyt, onko islam nousi ylös vai onko minkä takia, mikä tavoite, eli miksi? Mitä sen jälkeen?
nyt esimerkiksi päinvasta, tiedättekö, että nyt ihmiset sanovat, että islam on huono, islam terroristi, islam tykkää sellaista. Eli jos joku halusi muuttaa muslimiksi, nyt peruuttaa. Ymmärrättekö? Niin. Eli se oli ihan päinvasta, islamin päinvasta. Mutta mäkin ehkä, eli joskus mä mietin, että ehkä hän oli sairas minun mielestä. Mutta hän ei ole ainoa. Se on tapahtunut Amerikassa, se on tapahtunut tuossa Lontoossa. Ihmiset niin räjähtänyt, itse Somaliassa tapahtui päivittäin melkein itsemurhaiskuja tällä hetkellä, vaikka se ei ole somalikulttuuri. Niin ja kaikki on niin samassa tilanteessa. Puhuvat Allahu Akbaria ja jihadista. Jos tapahtuu Irakissa tai Somalissa, sanotaan ehkä sota siellä Amerikassa. Esimerkiksi siellä voi olla joku syy miksi, vaikka sielläkin on väärässä. Ihmiset tekevät siellä Irakissa esimerkiksi ihan kauppatorissa. Se lapset, eli vanhat ja ihmiset, siviiliset kuolee. Eli irakilaiset, ymmärrättekö, ei ole yhtään hyödyksi myöskin. Ja ihmiset joka päivä he inhoavat heitä. Okei, puhutaan pikkusen nuorten syrjäytymistä, Mika. Sä olet tehnyt aika paljon töitä nuorten parissa. Mikä on sitten, mitä olet siellä törmännyt? Mikä kaikki on ongelma, mitä sä olet siellä törmännyt? No tietysti se kirjo on tietenkin kohtalaisen laaja, mutta että lähinnä jos ajatellaan tätä aihetta, niin on kyllä selkeästi nähtävissä sellaista valtaväestössä ja nuorisossa, niin kuin osalla nuorista menee niin kuin yhä huonommin, toisilla menee vielä ihan kohtalaisesti, mutta sitten just jos ajatellaan näitä asenteita, niin kyllä semmoinen kovuus on lisääntynyt ja se, että just rasistiset mielipiteet, maahanmuuttajavastaisuus ja sellainen, ja yllättäen semmoisella paikkakunnilla, missä ei ole esimerkiksi maahanmuuttajia ollenkaan tai juurikaan, esimerkiksi niin Piikkiössä, missä mä oon töissä, että hyvin kielteisiä näkemyksiä saattaa olla, hyvin niin kuin rajujakin kannanottoja. Mutta mä näkisin justiin se, että niin kuin tämäkin oli nuori mies, että se, että jos nuori oli sitten suomalainen tai maahanmuuttaja, niin tosiaan ei löyä sitä paikkaansa yhteiskunnassa, ei löyä itsellensä sitä, niin kuin jollain tavalla voisi sanoa, että niin kuin oman olemassaolon tarkoitusta myöskin. Tai sitä, että miksi tässä niin kuin ollaan ja niin kuin näköalattomuus tietysti lisääntyy, työttömyys, työpaikat on aika epävarmoin nykyään, ihan suomalaisillakin, niin vielä enemmän maahanmuuttajilla sitten se kielitaito ja muu saattaa olla niin kuin siellä jarruttamassa. Niin kun ihminen jossain vaiheessa pettyy siihen yhteiskuntaan ja niihin ihmisiin, vaikka se olisi aikaisemmin antanutkin niin kuin koulupaikan ja suojaa ja tällaista, niin sitten kun siihen joku tuikkaa väliin oikeilla sanoilla, oikeanlaisilla ajatuksilla, että rupeekin se elämä muuttumaan niin kuin, että rupeaa vihaamaan sitä yhteiskuntaa, missä ollaan niitä ihmisiä, niin silloin on aika helppo niin kuin manipuloida siihen, että tekee niitä vihantekoja. Ja samanlaista vihaa mun mielestä näkyy myös suomalaisissa nuorissa, niissä, jotka on niin kuin syrjäytyneitä tai syrjäytymisvaarassa. Ei tietenkään kaikissa, jotkut ovat välinpitämättömiä ja ihan niin kuin flegmaattisia, että ne ei sitten saa aikaiseksi oikeastaan yhtään mitään, mutta että se voi myös kärjistyä tällä tavalla. Ja ihan niin kuin Suomi on kuitenkin vielä Pohjoismaista se maa, jossa niin kuin on ollut nyt kouluampumisia ja oma ostoskeskustragedia. Ja ne on kaikki ollut ihan meidän kotimaisten tekijöiden tuotoksia. Eli kyllä meidän pitää niin kuin yhteiskuntana myös katsoa siinä ensimmäisenä peiliin ennen kuin ruvetaan pelkäämään maahanmuuttajien tuomia pommiuhkia. Että kyllä täällä meillä musta tuntuu, että on ihan omasta takaa aika pommi kytemässä, jos ei niin kuin nuorten hyvinvoinnille tehdä jotakin. Mohsin, täällä on todella paljon maahanmuuttajien nuorta muslimimaailmasta. Niin pelkäätkö siitä, että radikalisoitaan ja värvätään lapsia tai johonkin arabimaahan? Mitä te teette imamina? Mitä on sun rooli, että sä pystyisit vaikuttamaan siitä, että ei tulisi pommiräjähtyksiä täällä Suomessa? Minun mielestä Suomessa, että mä en usko, että tulee. Koska se on suurin osa moskeijat, imamit ovat puhua ihan oikean islamin melkein. Eli se on, ja mä en usko, että Suomessa tapahtuu sellaisia juttuja. Miten et usko, kun Tukholmassa on moskeijat ja siellä on radikaalista porukka, että mikä siinä ero, Tukholma ja minun mielestä se on ero. Siellä on paljon, eli maahanmuutto tosi paljon siellä.
Ja siellä on tosi paljon ideaa, voi olla sitä siellä. Ja myöskin Suomi on vähän, eli enemmän demokraattinen, eli antaa esimerkiksi Suomessa on islamin koulussa on uskonto, islamin uskonto. Ruotsissa ehkä siellä ei ole. Voi olla myöskin tämä, Suomi on parempi kuin Ruotsin, eli demokraatti. Ihmisellä on oikeus opiskella oma uskonnon, se on kiva. Se myöskin se vaikuttaa. Ja myöskin meidän rooli, että aina puhumme, mitä islam tarkoittaa, sana islam. Aina esimerkiksi mä opetan eli semmoinen oppilainen, että islam tarkoittaa rauha. Sana islam, se tuli rauha-sanasta. Ja me aina sanomme salamu alaikum, alaikum salam. Salamu alaikum tarkoittaa rauha teille. Alaikum salam tarkoittaa teillekin rauha. Eli profeetta on sanonut, ennen kuin puhut, aloita tervehtä. Meidän terveys on salam, tarkoittaa rauhaa. Salam. Eli se tärkein asia islamissa, että ihminen pitäisi olla rauhallinen. Vaikka profeetta on sanonut, että ihminen kun syö valkosipulia, vaikka valkosipuli islamissa saa syödä, mutta kun syöt, ei saa mennä ihmisten keskuudessa, että häiritset ihmisiä hajumalla. Mun mielestä valkosipuli on hyvä. On, mäkin tykkään sitä, mutta kun mä syön, en mene kouluun, eikä mene moskeaan, miksi minä häiritsen hajumalla? Joo. Eli ihminen on tärkeä. Ei saa häiritse häntä myöskin eli pahalla hajuamalla. Ei miten hän tapat. Mitä pitäisi tehdä, Mika? Mitä pitäisi välttää siitä, että oikeasti tämä on todella kasvava ilmiö koko Euroopassa? No, mä näkisin ehkä tietysti semmoisia kysymysmerkkejä esimerkiksi siinä, että niin kuin tässäkin tapauksessa tämä kaveri oli muuttanut Ruotsista Britanniaan. Muistaakseni oliko hänellä sitten mennyt siellä joku parisuhden rikki tai avioliitto peräti oli sen jälkeen muuttanut takaisin, vai miten se, mutta kuitenkin tämmöisiä tragedioita, niin kuin tulee tämmöisiä pettymyksiä elämässä, niin nuorille pitäisi enemmän opettaa sitä, miten niitä kestää. Mutta sitten tietysti toisaalta niin kuin varmasti länsimaissa niin maahanmuuttajanuorilla oli sitten mistä päin tahansa, niin se kulttuurillinen muutos ja kaikki se niin hämmentää ja sotkee myös sitä soppaa, että se mitä mä olen ollut Turussakin maahanmuuttajanuorten kanssa tehnyt töitä, niin joskus aikoinaan niin huomasin sen, että kun ei oikein löydetä sitä, että kun kotona on ne tietyt traditiot ja uskontoja ja muut, ja sitten valtaväestössä onkin erilaista, ja saattaa olla hyvinkin vapaamielisempää, niin ei oikein löydetä sitä paikkaa, ja sitten lähdetään äärilaitaan. Ja jos ei löydy niin kuin suomalaisista niitä semmoisia, voiko nyt sanoa järkeviä kavereita, niin sitten täytyy ajautua sitten siihen niin kuin rikollisporukkaa tai tämmöiseen, ja löydetäänkin sieltä se identiteetti. Kiitos Mikka ja kiitos Mohsin. Siis nyt vähän rentouttaa. Tämä oli todella vakava aihe ja palataan Etiopiaan ja tanssitaan. Siellä on semmoinen tilanne, että kävin Addis Abebassa Etiopiassa yöelämässä ja tanssittiin siellä niin kuin tämmöinen kamelitanssia. Mä yritin osallistua siihen, katsotaan miten kävi.